No niin, hola, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon parita videoa ja ne on S-Markettiin. Joo. Minä menen tästä nyt S-Markettiin. Tästä pikkuhiljaa alan valmistautuun. Kello on sen verran, että taksi tulee pian. Mun pitää tehdä tänään TikTok-laululive ja vlogilive sen jälkeen. Ja sitten vastaan 3-4 TikTok-video ja Shorts-video. Ja sitten peliriimi! Joo. Peliriimi tulee tänään, mutta ei ole sitä 3 kuukauden putkia. Joo. Taksi tulee ihan kohta hakemaan meitsiä kauppaan, niin niin. Taas tää on mennyt tälle löysälle. Ärsyttävä tikku. Miksi? Paprikan täytyy varmaan taas laittaa kuntoon. Älä tuu tänne. Mä vlogaan. Niin kuulisit mitä mä sanoin. Et sä vlogaat. Siis toi pää pitää taas kiristää. Jaa. Voisitko? Juu. Mitä sä teet? Toivottavasti mä saan siihen kämpä. Toivottavasti. R.A. taksikuski nimellään. Sitten se sanoi, että sit sä ei tarvi taksia hirveesti muuta kuin ehkä äiti tekee. Ja sitten se sanoo vielä perässä, jolle sit on halu muuten vaan ajella taksin kanssa. Niin, no se on. Onks mitään järkeä edes? Muuten vaan vai? Niin. Kaikki kyytit menee. Onko se mitään järkeä muuten vaan? Ei. Aina voit sä muuten vaan ennenkin mennä ostoksille. Vai on yli lyhyen matka?
Ei, kun mä en tarvitse kivän kauemmas ostoksilla. Minne sä saat mennä taksilla, se on vaan se asia. Mä saan vaan mennä menemään. Menemään, mutta et siitä... Paitsi että... Mä voisin vaikka Ivanin keikällä mennä taksin kanssa. Niin. Kesäkuussa. Niin. Periaatteessa juu. Mun mielestä se kyyni ei riitä Turkuun, vaan riittää vaan menemään. Riittääkö se Ukiin? Riittää. No sit sä voit mennä Ukiinkin. Niin. Mä olen mennytkin silloin kerran mökillekin. Mm. Ai no ei ihan mökille osaanko, mut siihen Hesburgeri. Mm. Etit Ukista joku hyvän paikan, minne vois mennä välillä käymään. Turha. Mitä? Niin. Mä en tiedä, että se on kiinni nyt ne. Nätini kahvila. Niin, esimerkiksi. Anna mä mene, teke leimoja passiin. Sit mä haluan nähdä sen, että miten sä sopeudut siihen uuteen asuntoon, että onko se sit hetken päästä. Paprika, sä et käy koskaan mun luona. Miksi et sä käy koskaan mun luona? Mä haluan, että sä käyt mun puhua harrastuksiin. Mä haluan nähdä, että pystytkö sä olla ilman mua. Mä haluan nähdä kirjallisesti. Mulla on aina ollut sellainen epäilys, että sit kun sä oot tarvitsikaan musta pois, niin sä oot koskaan täällä. Älä manaat siinä. Kumminkin käy niin ja sit sä oot, että mä muuta takaisin kaukolaan. Nyt sä aina, nyt Jonnet aina ei tiedä, mistä me asutaan. Kiitos, Paprika. Kiitos. Ei ne tiedä. Onko varma? No ennenkin sanonut, että tietää, missä me asutaan, eikä tiedä. Ei tiedä. Ne olis tullut jo, jos ne olis tullut. Niin. Se on sanonut sen, että missä me asutaan monta kertaa. Ne olis tullut jo, jos ne olis tullut. Niin. Niin. Tulispa jo taksi, se vaan laittaa, että hän nyt lähti sinne päin, eli tänne päin. Hovikuski joutui tulemaan sitten tänne kahteen kertaan. Mitä varten? No kun ensin se vie minun kauppa ja sitten se vie sinut tonne musateoriaan. Joo. Niin, eikö se ole tavallaan sitten kahden kerran? Sitten sen jälkeen voidaan pelata. Ei kai. Se on 6:30. Paitsi että mulla on TikTokki. TikTokki live. TikTokki live. MC Raakape. TikTokki. Kuiva käne. Pause. Pts. Pauseps. Pikaliima. Likopiima. Pikaliima. Onko se kertaakaan katsojille näyttänyt, kuinka pyhä seinä minulla on? En. Et eikö se kertaa? Jollain sitten, silloin kun mä olen livettänyt tuossa tuolilla. Niin, mutta onko se näyttänyt, että tässä on pyhä seinä? Ei. No, onko se näyttää? En. Et halua näyttää. Miksi mä halusin? Ei, mä vaan ajattelin, että sä otat katsoja mun pyhä seinä. Sä ja sun katsojas. Ei, mä ajattelin, että katsojat ei ole koskaan nähnyt pyhä seinä. Et
et sä uskaltanut vai? Eh. Ja musta huumori ei kannata näyttää, mutta tota pyhä seinä voi näyttää. Ja lemmy. Ja lemmy me voit näyttää kyllä. Musta huumori voi olla, että YouTube ei. Ei. Mahtaako se taksi tulla? Taksi tullu, taksi tullu. Turpa, lättyski. Paprika. Niin? Lättyski. Mistä sä tosta lättyi? Ei, älä oo tosissas. Mä en mä sitä tarkoita. Älä nyt ota tosissas. Älä oo aina niin pittunä. Ei kannata olla niin tosi. Se on juttu vaan. Voi. Ei varmaan toi tubettaja Danielkaan tiedä sitä. Ai pidä. Jos sanois, että joku sanois silleen, että lätty, jos se Daniel sanois, että lättys kiinni, niin ei kukaan varmaan sitä sit niinku tajua. Aha! Ai, se on ukuleleja. Voi ei. Alus. En viitti kuvaa. Ei saa kuvata. Jolle mä sit kuvaava ukulele, ja? Ei mua kuvata. Siis siinä ei suu naama, ei näy. Joo, ei saa kuvata. Heh! Voi vahingossa näkyä. Ootko varma? Olen varma. Ootko aivan varma? Olen varma. Ei, mä olen. Ai se on sellainen. Lättyski. Olen kallista. Pepperoni ja sipuli. Kauranjuusto. Lättyski. Okei, mä lopetan. Taksi tulee. Heippa. Joo, nyt osaan jatkaa. Tilakanava. Tila. Kanava. Tila. Please, kanava. Jos ei tila kanava, niin tulee joka päivä videoita, jos et tilaa.